Tervetuloa Luminyrkki 2016 top 4 semifinaalien pariin ja vasemmalla pelaa Mika vastaan oikealla pelaavaa Arttua. Mikalla listassa Suuntir-Fel, jossa Royal Guard titteli, Push the Limit, Targeting Computer ja Autothrusters. Carnory Jax, Push the Limit, Royal Guard tittelillä, Hull Upgrade ja Autothrusters ja sitten vielä Omega Leader, tämä uusi TFO-pilotti, jossa on Tekhi, Com Relay, Juke ja Hull Upgrade. Artulla listassa on Suuntir-Fel, Push the Limit, Royal Guard tai tittelillä, Autothrusters ja Targeting Computer. Sitten tämän Gosantin mukana tullut Wampa TIE Fighter-pilotti, Lieutenant Colset TIE Advanced, jossa on Tie X1-titteli ja Fire Control System, sekä Omicron Group Pilot Lambda Class Shuttle, jossa kyydissä on Palpatine. Luminyrkki 2016 järjestettiin 4-5. maaliskuuta ja 4. päivä siellä järjestettiin Team Epic turnaus, joissa 2 hengen joukkueet ottelivat sitten tämmöisillä 2x200 pistemääriä. Osallistujia oli yhteensä siinä 6 tiimiä, eli 12 pelaajaa. Ja 5. päivä lauantaina oli sitten tämä yksilöturnaus 100 pisteen listoilla, jossa oli sitten 12 osallistujaa. Ja se pelattiin 4 kierrosta, josta sitten otettiin sen jälkeen top 4 cut. Molemmat tässä pöydässä pelaavista henkilöistä oli mukana siinä Team Epic-turnauksessa ja heillä on melko lailla pitkä tämmöinen X-Wing viikonloppu jo takana tässä vaiheessa. Tää huikea suoritus kyllä molemmilta, kun ovat jaksaneet tänne asti pelata. Artun Suuntir lähtee siitä melko aggressiivisesti. Jolta tulee varmaan boosti kyllä, loiva vasemmalle. Lähdetään barrel rollilla oikealle, se on Push the Limit. Näin ollen sieltä tulee fokus ja Suuntirin abilityllä sitten. Tai siis Push the Limitillä stressi ja sitten Suuntirin abilityt, kun hän saa stressin, niin hän saa yhden focus tokenin. Katsotaan mitä Mikan Suuntiri lähtee melko aggressiivisesti sekin. Veikkauksena voisi olla, että tästä tulee boosti barrel rolli myös, tai barrel roll boosti. Tulee boosti loiva oikealle ja näyttää siltä, että heti ensimmäisellä vuorolla molemmat Suuntirit ainakin pääsevät ampumaan. Shuttle saattaa olla ampuma-alueella. Ja Mika ottaa Suuntirilla target lockin. Push the limitillä, jolloin tulee stressi vielä Suuntirille.
Siitä lähtee heti ensimmäisellä kierroksella ampumaan. Artulla on initiative, joten hän ampuu ensimmäisenä. Ja Suuntir ampuu Omega-liideriä, jolla on tuo evade-token. Kolmosrangelta suoraan 3 osumaa. Ja 4 blankkoa. Ja mikä käyttää evaden, niin sieltä tulee hitti ja kritti, eli kritti tulee läpi sieltä. Ja kritti tulee siis direct hitti. Eli Omega-liiderillä enää 2 hull pointtia jäljellä, aika raakaa ampumista kolmosrangelta. Mutta se on noiden vihreät nopat, että niitä ei koskaan halua heittää. Sitten Mikan Suuntir ampuu. Kakkosrangelta. Target lock käytetään. Kolme osumaa. Käytetään fokus. Ja sieltä Palpatine kääntää yhden evadeksi ja sitten Suuntir käyttää fokuksen vielä, eli 2 evade, eli 1. Ja siinä taisikin olla 3 evadea, eli väistetty. Karnoriaks ampuu Shuttlea. Ja Shuttle väistää. Shuttle ampuu Karnoriaksia. Ja siellä toivotaan ja kolme osumaa tulossa. Katsotaan väistääkö Karnoriaks yhtään paremmin. Ja väistää. Ja sitten siirrytään seuraavaan vuoroon. Vampa lähtee kiertämään asteroidia. Karnoriaks lähestyy keisarin sukkulaa, joka jäi paikalleen. Nyt ollaan jo rangella 1 ja Karnoriaksin ability astuu voimaan. Sinänsä sillä ei ole merkitystä, koska
Shuttlella. Shuttle jäi paikalleen ja sai siitä stressin ja näin ollen ei saanut tehdä actioneita. Mika pohtii tällä hetkellä, minkä actionin tekisi tuolle Carnoriaksille. Yrittää boostia, mutta se ei ole mahdollinen. Muista, että molemmilla pelaajilla on tässä vaiheessa jo reilusti yli 16 tuntia X-Wingiä takana kahtena eri päivänä ja verrattain vähäisellä yöunillakin vielä. Jaha, siellä tehdään barrel rolli oikealle. Tuleeko vielä push the limit ability? Ja ottaa evaden. Omega Leader. 5 eteenpäin. Lähtee hyvinkin vauhdikkaasti. Selkeästi haetaan Palpatine. Ongelma tietenkin siinä, että tuo Shuttle, vaikka se onkin sinänsä helppo kohde, se vaatii silti melkoista panostusta, että sen saa alas. Ja hän on ihan varma, että riittäisikö pelkkä Carnoriax ja Omega Leader ottamaan alas. Ne on kuitenkin 5 shieldia läpikäytävänä ensin. Ja tällä kierroksella Palpatinekin on vielä käyttämättä, eli tarvittaessa se voidaan sieltä käyttää, joskin Arttu todennäköisesti käyttää tuon Palpatinen ennemminkin Vampan abilityä varten, että saa sen kritin sieltä vähintään. Vampan ja Lieutenant Colsettin abilityjen synergiahan on varsin itsestään selvä, eli Vampalla kritin voi canceloida ja voi antaa suoraan yhden damage-kortin vastustajalle, vaikka sillä olisi kilpiä. Ja Colsetti, jos on saanut target lockin, voi käyttää sen combat phasein lopussa ja kääntää tuon yhden face down damage-kortin kritikaliksi, eli käytännössä kääntää yhden, mutta se on randomilla. Hyvä puoli siinä abilityssä on tietenkin se, että senhän voi käyttää miltä tahansa rangelta, kunhan target lock on alun perin saatu. Ja Arttu ottaa suuntirille Focus Evaden, push the limitille.
Ja Mikan Suuntirfel lähtee jahtaamaan toista Suuntirfeliä, joskin tuo on melko vaarallinen paikka siinä mielessä, että nyt Vampa on ainakin tällä hetkellä. Katsotaan, yrittääkö Mika päästä sieltä arkista pois. Kolset on kuitenkin jo ottanut target login Suuntirfeliin. Ja sieltä on tulossa boosti loivasti oikealle ja pääsee asteroidi, mutta onko se vielä ton Vampan firing arkissa? Ja barrel rolli tulee oikealle. Nyt Mikalta on ehkä jäänyt huomaamatta tuo Vampan ability. Tuo on melko vaarallinen tilanne. Se näyttää normaalisti tuo tilanne olisi hyvä asteroidin takana rangella 3 autothrusterien kanssa, mutta nyt tuo Vampahan ohittaa sen. Käytännössä Vampan ei tarvitse tässä kohtaa heittää noppaa. Tarkistetaan, onko rangella. Suuntir ei ole rangella. Ja sitten ja Suuntirfel ei näe. Kumpikaan Suuntirfel ei näe targetteja, jolloin Karnor Jaksin tai Omega Leaderin, katsotaan kumpi ampuu. Ilmeisesti ensimmäisenä aiotaan ampua Omega Leaderillä. Jaha, ja sitten haetaan tuomari paikalle katsomaan, että onko Omega Leaderin ja Shuttlen välillä kivi. Eli Omega Leader ja Shuttle. Ja tuomari linjaa, että kivi ei ole välissä. Yksi hitti, jonka Lambda Shuttle väistää. Karnor Jaks rangelta 1. 2 osumaa. Ja nyt lähtee 2 kilpeä sitten pois ja sitten toista ampumista. Vampa ampuu Suuntirfeliä ja siinä Arttu sanoikin, että älä turhaan ota noppia, ja keisarilla muutetaan 1 kriitti sinne, jotta voidaan antaa suoraan se 1 damage-kortti. Ja nyt alkaa tämä kombotus tässä. Tää on julmaa tämmösiä lasikanuna eissejä vastaan. Seuraavaksi Kolsetti ampuu eikä varmastikaan käytä tuota target lockia tässä kohtaa. Käyttää target lockin tietenkin, koska siellä on fire control system.
lisää hyvää tämmöistä kompotusta, eli tuo voidaan käyttää tuo target lock turvallisesti, mikäli ammutaan samaa kohdetta kuin vampa. Viittä noppaa. Autotrusteri väistää ja silti siellä oli 3 blankkia, että sitten Shuttlen ampuminen, jolla ainoa kohde on edessä oleva Carnory Jaks. Yksi osuma. Ja nyt Colset käyttää target login ja Control Thrust Fire, eli sieltä tulee stressitokeni. Tämä on aika paha siinä mielessä, että nyt kun siellä tiedetään, että on stressi tulee. Eli tuo antaa stressin, sen jälkeen kortti käännetään taas ympäri, ja nyt kun se kortti jää sinne, niin Colset voi ikuisesti stressata tuolta suuntirifeliä jatkossa. Eli melko paha tuplastressi suuntirilla, tuota on vaikea saada niitä pois. Etenkin kun Colset ja vampa on takaa jo asemissa, melko hyvissä asemissa itse asiassa. Colset. Ottaa target login suuteriin. Ja katsotaan, pääseekö vampa sieltä osumatta tuohon kiveen. Hienosti pääsee sieltä. Jatkotilanne tietenkin tuosta on sitten mielenkiintoinen. Aha, tehdään barrel rolli oikealle, josta mahdollistetaan sitten jatkotoimenpiteet. Tässä on oikeastaan 2 tosi mielenkiintoista listaa siinä mielessä, että Mika pelaa tällaisella S-pilotilla. Hänellä on 988 on nuo pilot-skillit, suuntirilla 9, Carnorilla 8 ja Omega Leaderillä 8, kun taas Arttu pelaa enemmän tällaista varsin karvalakkimallista porukkaa. Tosin suuntirifelillä on aika perus loadoutti näillä sen abilityillä tai upgradeilla. Ja Colsetille on tuo Fire Control System laitettu käytännössä ilmaiseksi. Vampa on täysin nakuna, joka on siis, se on vain TIE Fighteri, eli tää lista on yllättävä. Se TIE Fighter ei näytä houkuttelevalta kohteelta, mutta kuten Mika on jo huomannut, niin se on aikas lailla vaarallinen yhdistelmä. Veikkaan, että jos Mika pelaisi uudestaan tällaista listaa vastaan, niin Vampa on sellainen kohde, johon varmastikin enemmän panostettaisiin. Palpatine on houkutteleva, isoja pisteitä ja varmoja nopan kääntämisiä, mutta se vaatii useamman kierroksen, että se saadaan sieltä pois. Mika varmistaa, että Carnoriax ei lennä ulos seuraavalla kierroksella. Ja siellä meinattiin unohtaa stressi, boosti evade, eli se oli boost limit käyttö. Korjaan boosti barrel roll. Omega Leader kääntyy jyrkkä 2 vasempaan, hakee sieltä uutta asemaa, joskin voi olla, että nuo Colset ja Vampa on nytten pikkasen ulottumattomissa.
Suuntirfell. Kakkosen Jyrkkä. Ja Boosti. Ja Suuntirfell selkeästi hakee tuota Omega Leaderia siitä. Target lockia, stressiä, kun tulee stressi, niin sieltä sitten taas fokus Suuntirille. Ja Suuntir on aika hyvässä asemassa poistamaan tuon Omega Leaderin. Ja Suuntir tekee siellä 4 eteenpäin. Se ei välttämättä riitä. Se ei riitä todellakaan viemään niinku Firing Arkista pois. Ja nyt Suuntir on varmasti ongelmissa, jos tuo Vampa tuosta ylettää ampumaan. Ja tilanne on se, että nyt Mikan alukset ovat siinä pisteessä, että ne eivät pääse ampumaan. Ja näin ollen Arttu on ainoa, joka jakaa tässä. Se oli kakkosrangella. Sieltä saadaan target lock käyttämällä niin 3 hittiä. Nyt on Omega Leader vaikeuksissa. Nyt tulee 2 väistöä ja 1 kritikali on tulossa läpi. Joo, ja sieltä tuli toinen direct hitti ja se ratkaisee, vaikka siellä hull upgrade olikin, niin se ei nyt riittänyt sitten tällä kertaa. Ja Vampa kombottaa taas Palpatinen kanssa, eli sieltä käännetään kritikali esille ja jaetaan yksi kortti sieltä näkyviin. Ja nyt on kyllä mielenkiintoista. Eli jos kolsetti nyt vielä osuu, niin target lock käytetään. Sieltä ei ole hitti ja kritti tulee läpi ja joo, ja siinä on Suuntir lähtee siinä, eli stressan. Siinä oli kyllä raakaa ampumista. No niin, nyt tämä peli näyttää kyllä siltä, että Carnoriaksilla on niin loputon ylämäki tässä edessä, että voi olla. Käytännössä pientä ihmettä tarvitaan, että Carnoriaks tämän pöydän putsaa tästä. Eli ainoa mitä Artun alukset ovat ottanut, niin Omikron-pilotista on lähtenyt 2 shieldia, mutta muuten näyttää pahalta. Karnor vastaan maailma. Karnor vastaan maailma. Onko Karnorilla nyt hyvää mieli? Katsotaan mitä siitä saa aikaisemmin. Tuliko tuo konsepti Raiderin mukana? Joo. Onks Vampaa FOta? Ei oo. Se Vampa tulee tuossa Gosantin mukana. Okei. Aika homma.
heittämässä Uparin. Tiukan kolmosen tänne päin. Katsotaan, estääkö se tämänkin kiven. Ja katsotaan. Vampa jälleen kiertelee ja kaartelee kivien ympärillä. Ja kokeillaan, pystyykö Vampa barrel rollaamaan. Hyvin on tilaa ja Vampa ottaa pikkuisen välimatkaa pois, jos vaikka pääsisi tuota Carnoriaksia ampumaan. Carnoriaks tekee jyrkän kakkosen vasemmalle. Clearaat von Stressin sillä. Tekee barrel rollin. Kiven taakse piiloon. Artun Suunteri loivan kakkosen oikealle. Tuosta saatetaan lähteä hakemaan boosti. Otetaan target locki. Stressin ja fokuksen saa. Tuota fokusta ei tietenkään voi käyttää nyt, kun Carnoriaks on tuossa rangella 1. Ja sieltä Suuntir ampuu. Ja suoraan 4 osumaa. Arttu pohtii, että käyttäisikö Palpatinen. Eli Palpatinen käytetään, sieltä käännetään 3 hittiä ja kriitti. Eli nyt jos sieltä tulee direct hitti, niin se on mennyt, että sieltä on 2 osumaa tulossa ja vielä 1 kritikali. Damaged cockpit. Ja Carnoriaks on tästä eteenpäin pilot skillillä 0. Ja tässähän Mika pelaa tällä hetkellä vanhalla damage deckillä, mikä sinänsä on tietenkin sallittua. Se on tietenkin vähän ongelmallinen, koska sieltä löytyy noita varsin pahoja pilot skillin vaikuttavia kritikaaleja, jotka on tosi hankalia. Etenkin tällaisille S-listoille. Carnoriaks ampuu kakkosrangelta. Tästä 2 kilpeä on mennyt. 3 kilpellä pääsee puoliin. Nyt on pelkästään vaikeita päätöksiä tässä jäljellä, että kumpaa ammutaan. Joo, eli Palpatine on käytetty, niin Mika päättää ampua Carnoriaksilla Suuntirfeliä rangelta 1. Hitti ja kritti tulossa. Joo, eli kritikali tulee läpi.
Ja se on direct hitti Suuntirille. Ja siinä alkaa sitten end phase ja lähdetään seuraavalle kierrokselle. Minuuttia. Tästä Pöllökarhujen virallinen kisapalvelu. Huhuu kuuluu täältä Orrelta vaan. Aika nopeasti meni. Paljon nähty. Sut taidettiin yllättää. Mä sain meitä tuossa, mä ajattelin, että sun tuon kameraa, kun se on hyvä, että mä tuulee kamera tällä. No, sen näkee sitten. Ei se ole. Onko niitäkin taas pelattu, kun on Interpro tekee jotain? Ne on kivoja vettä. Joo, vaikka tästä aloittaa toi finaali. Joo, loppupuolilla. Saa suorittaa. Sitä kun mä näen, niin Mitä se arvoi on hyvä? Mä suorittaa. mulla on pilattiskin, niin mä oon onko tää nelonen vai? Se on nelonen. Näillä on nelonen suora. On, ja vitonen suora. Niillä on vitonen. Kyllä. Kakkosesta vitoseen suora. Yli tai. Ja seuraava kierros lähtee siitä ja tietenkin Karnoriaksin täytyy liikkua ensimmäinen, koska hänellä on tuo kritikaali, jolla pilotskilli on 0. Siinä yritetään jyrkkä ykkönen oikealle. Nyt on mahtuu. Eikä osu. Ja siinä tehdään barrel rolli oikealle. Nyt jos haluttaisiin yrittää päästä ampumaan, niin loiva boosti vasemmalle voisi olla mahdollinen. Target lock siellä on kuitenkin jo. Mutta siellä otetaan
sinänsä ihan hyvä liike, koska boosti olisi nyt vienyt sitten tuon Lambdan Firing Arkkiin ja tällä hetkellä Carnoriaksin paras puolustus on vaan yrittää pysyä poissa noista Firing Arkeista. Se on tietenkin hankalaa, koska vastustajalla on 4 alusta siellä ja jos peli menee vielä seuraavalle kierrokselle, niin sitten tulee isohkoja ongelmia kyllä. Jos Vampa nyt yltää ampumaan, niin käytännössä se tarkoittaa sitä, että Carnoriax on mennyttä, koska se kritikali tulee automaattisesti. Eli Markus sai 21. Et se on kirja varmaan mihinkään. Kyllä mä ne kirjaan sitten, kato, kun se antaa siihen loppuun semmosen tuloksen sitten, että mikä se on, mutta toi. Mä sain puheenkortin. Näyttää siltä, että se Eli joo, ja näistä ensin, eli finaalipeli tasisesti. Käytetään Palpatinen, käännetään se kriittiseksi. sieltä tulee vielä viimeisenä suolaa haavoihin. Vampa kääntää sieltä suoraan automaattisesti Palpatinen avustuksella kritikalin, tai ei kritikalin, vaan osumaan sinne läpi ja Carnoriax lähtee ja peli on siinä. Arttu menee finaaliin ja Mika putoaa sitten seuraavaan.